Tervetuloa ennätystehtaaseen Kuisma. Kuisma. No niin, terve Janne. Morjens. Terve. Joo, tää on ihan appelsiinimehujen asiantuntija. Appelsiinimehua, eikö? Kyllä. Appelsiinimehua, eikö? Kyllä. Hei! Hoho! Ei yksin kotona kahville. Kauhea hiki vaan. Sieltä kaikki on hyvin. On. Valmiit ja sitten hörpitään. Kiitos. Miltä vaikuttaa? Miltä vaikuttaa? Appelsiinimehua. Hei! Minuutti on mennyt. Onko Janne kaikki hyvin vielä? Hyvä. Appelsiinimehua. Jalkoihin. Aika kova sälli oota. Helvetin hiki on. Jaha! Ja suomalainen mies on sisukas. Tässä onkin tää paniikki ja meillä on tosiaan aikaa. Meillä on studioaikaa ensi vuorokauden puolelle saakka. Jalkoihin. Helvetin hiki on. Hei! Hoho! Mihinkä otti kaikkein eniten? Jalkoihin. Jalkoihin otti eniten. Appelsiinimehua. Kuisma! Kuisma! Sieltä kaikki on hyvin. On. Kauhea hiki vaan. Onnittelemme Janne lämpimästi. Uusi appelsiinimehua. Se on syntynyt. Appelsiinimehua kaatui 3 litraa ajassa 3:48. Kiitos.